Siinä on kahvi, otapa sille puolelle. Oi että. Otahan se kahvi sille puolelle. Miksi sun mikki se nauta mitä? Puhu sinne. Mitä? Haloo. Kyllä se räpsyy siis. Räpsyy. Aikataan. Hop, hop, mo. Oh my god. Shit. Eikö se nauhoita? Sä oot laittanut tämän asetukset taas väärin. Ei, kyllä tämä nauhoittaa. Hyvää päivää. Meillä on jouluaatto. Hyvää, ihanaa jouluaattoa. Mm. Podcast. Team Eminem podcast numero 20. Joulua. 20. Tasan varmaan. Tasan 21. Vai 21. 21. Sovitaan näin. Joulun kunniaksi me ajattelimme laulaa tänään teille hiukan joululauluja. Joululauluja, että päästään tunnelmaan. Joo. Ja voisitko, lähdetäänkö nyt ihan liikkeelle siitä klassisesta enkeli taivaan? Enkeli taivaan lausui näin, miksi hämmästyitte säikähtäin. Mä suuren ilon ilmoitan, maan kansoille nyt tulevan. No onkos tullut kesä nyt talve keskelle, ja laitetaankos pesä myös pikulinnuille? Mikä toi, mä en tätä osaa tota? Nyt riemuita tänne. Mikä riemuita? Ei. Heinillä härkeä. Heinillä härkeä. Miten se meni? Heinillä härkien kaukalon nukkuu lapsi viaton. Enkelparvel tie kohta luokse vie rakkautta suurinta katsomaan. Onkohan meillä hän? Ihan hyvät waveformit. Pistää sulle Inosen lisää sieltä. Inosen lisää. Aivan pikkusen lisää. Ei, joo. Sanoitkin. Oh. Kyllä se varmaan joo, on. Joulu yö. Missä sä meet? Juhlaa. Mä löydän sitä edes. Missä sä? Ai ja tuolla joo. Ei joo, en mä löydä sitä. Kaikon työt, kaks vain valvella puolisoa, lapsen hertaisen nukkuessa. Se ei mikään kyllä säädä, se ei mikään. Nyt vedetään varpunen jouluaamuna meidän versio. Joo. Otetaanko neljäs säkeistö vai otetaanko ihan ensimmäinen? Vedetään alustasta, tämä on meidän special. Joo. Lumi on jo peittänyt kukat laaksosessa, järven aalto jäätynyt talvipakkasessa. Varpunen vienoinen syönyt kesäeinen, järven aalto jäätynyt talvipakkasessa. Pienen pirtin portailla oli tyttö kultaa. Tule varpu riemulla, ota siemen multaa. Jouluhan honiton, varpuseni onneton. Tule tänne riemulla, ota siemen multaa. Tytön muiden lensi varpu kultaa, kiitollisna siemenen otan kyllä sulta. Palkita Jumala, tahtoo kerran sinua,
kiitollisna siemenen otan kyllä sulta. En mä ole lapseni lintu tästä maasta. Olen pieni veljesi, tulin Gymlogista. Siemenen pienoisen, jonka annoit köyhälle. Pieni sai sun veljesi enkeleitten maasta. Ai ai ai. Tuli hiki. Hyvä joo. Lievää repeilyä. Jättä muuta. Voitte kuvitella mitä tässä siemen sanan kohdalla täällä herran ystävä. Otti se siemen suuhun. Panto mieli. Joo, tiedä. Hei. Ei nothing but peanut. Oli vaan, nothing but peanut. Oli vaan. Mä täällä täysin neuroottisesti tuijotan meidän waveformia. Siinä oli vähän semmoista loirimmaista, eikö se ollut? Joo, huomasitko miten rimmasta tämä, niin, kun lähdettiin tuossa niin kuin... Se joulukodi tuossa Lampilas Jonne. Ai että. Ei, ai. Niin, joo, jouluaatto. Mitäs se jouluaatto kuuluu? Joulua. No ei nyt, niin, siis, ei no, vaan, tämän, huomenna on, mutta tämä tulee... Niin, tämä on siis eilen nauhoitettu ja tänään, kun te kuuntelette rakkaat Gymlogilaiset ja podcastiläiset ja kaikki muut V-login rakastavat fanit, niin nämä kaikki makeat jutut tulee aattona. Kyllä. Lievänä joululahjana. Joululahjana. Kyllä. V-log kaksi peräkkäin ja vielä meidän tiimamme tämän podcasti. Eli pari tuntia kivaa materiaalia teidän jouluiltaan. Että sanotaan nyt ainakin niille, joilla ei ole mitään tekemistä, niin pistää napit korville ja kuuntelee tota podcastia ja muita hauskoja. Tuli hiki tuossa laulaessa. Tuli vähän, tietysti se ei se ole muuten mitään helppoa, kun ajattelin, noin artistit vetää tuolla monen tunnin konserttia ja laulaa. Ja kauheat lamput päälle, niin, ja juoksee siellä iästään. Onko meillä vähän jouluaiheeseen? Tuleeko histaminen telkkarista vielä? Mä en tiedä. Mä en ole kattonut. Histamiinihan tuli jossain vaiheessa. Mun mielestä se kyllä histamiini meni kyllä. Histamiini. Saisi mennä histamiini kyllä makkaraksi kyllä. Histamiinilla on Facebook-sivut 20 000 laikkausta. Ei saakeli. Se on varmaan aika kova juttu. Hmm. Mutta ei mun mielestä, mä en tiedä kyllä nyt tämän päivän noita joulukalenteri, mikä meininki siellä nyt on. Onko se Ylellä vai mistä se tulee? Vai tuleeko Maikkariltakin oma? Mutta... Enpä muuten tiedä, mutta... Okei. Okay. No niin. No niin, tässä on tärkeät asiat tuli nyt sanottua, että voidaankin lopettaa. Tärkeimmät tuli palaamme tässä. Ensi viikolla. Palaamme ensi viikolla taas uusin kuje. Meillä ei ole kyllä tullut podcastiin, no ei me ole kyllä sanottukaan, että meitä laittakaa kyssäreitä, mutta olin mä kyllä siellä itse asiassa muutama. Joku tämmöinen Hermanni kysyi, että jossain podcastissa pitäisi Helsingin ravintolat laittaa top 20 suosikkeen, mutta ei nyt 20 ravintolaa. Ei nyt, niin top 3 maksimissaan. Mites laittaisit? No en mä nyt niinku tähän... Manala tähän, ykköseksi. En mä tiedä, laittaisinko Manala ykköseksi. Se vähän riippuu, kun... Siis mä tykkään ihan pirusti nepalilaista, intialaista rouvasta. Sitten mä tykkään myös kiinalaisestakin ja japanilaisesta. Että se raitaa siellä. Se on ihan hankala laittaa näitä parhaimmuusjärjestykseen. Sitten mä tykkään hyvistä pihvimestoista. No, Manalan pizzat esimerkiksi on yksi parhaimpia. Ja... Ootko käynyt ikinä Manalassa syömään poronkäristystä? En, no Manalassa syönyt, mutta mä oon syönyt siellä yhdessä Lappi ravintolassa. Käväsin itse asiassa syömässä. Että se on hyvä. Sitten Manalassa on myös köyhiä ritareita sitten pelkkäriksi. Joo, okei. Okay. Oi. Voisinko avata tuota oven vähän? Ihan jos vähän hetkeksi rahoittaisi, että tämä tunnelma on aika paksua. Onko tiivistä? Tiivistä. Oi. Mahdottomuus. Oli täällä, joku, tässä oli me, oltiin... Onko se nyt varma? Oli, katsopa, me nyt selaillaan tota podcastin, niin kuin näette, niin me ollaan nyt pakkikselle menty ja... Podcastin ketjuun Bodycast-ketjuun, ja siellä on joku hirveen tappelu jossain vaiheessa menee. Miten ne angstas siellä? Miten ne angstas? En mä tiedä, kun ne olisi halunnut, kun joku väitti, että kannattaisi nyt tehdä sitä ja tätä, ja sit sä olit sanonut, että mistä helvetistä rahoitus. Joku ehdotti, että kyllä se rahoitus hoituu. Ai joo, niinhän se helppoa joo. Niin, se on niin helppo oikeastaan, jos ajatellaan niin kuin... Ihmiset ei ajattele näitä, että me tehdään näitä oikeasti omakustanteisesti kaikki. Joka ikinen mikki, joka ikinen
juttu, mitä me ollaan hommattu, kamerat ja härpäkkeet näihin, niin ne on maksettu itse. Ja jo tietysti oma aika, miten sä hinnoittelet sen? Ei voi hinnoitella, yrittäjä ei voi hinnoitella omaa aikaa. Niin, tai voihan se laskuttaa. Voihan se laskuttaa, jos se on lakimies. Niin, se on sitten tuntia, 400 euroa tunti. Mutta niin joo, kassa kävi, oliko se tosi kassa? Jos tulisi mielenkiintoisia vieraita ynnä muuta sellaista, niin ostaisin ihan vain sitä varten vipit. Pirun mukava kuunnella näitä, kun olisin matkalla jonnekin. Niin, mä oon miettinyt sitä, että voi vitsi, kun että iTunesin julkaisu on todellakin pikkasen parempi tuohon podcasteille, niin, että, mutta sitten taas siitä saadaan ne vähätkin, mitä me saadaan pikkasen mainosrahaa YouTubeen kohta, niin edes pois. Niin ei me voida tehdä silleen. Niin. Ja kun YouTube on jotenkin niin, se on niin keskeinen paikka, mistä löydetään. Siellä on faneja yli mitä 13 000 jo kohta meillä. Meillä on aika paljon. Mitäs meidän kanavalla muuten on? 11 000 fani. Katsoa muuten, mitä meidän viimeisenä. Katsotaan vähän statsia, koska siellä on niin kuin 3,7 miljoonaa. Vai oliko se nyt 3,5 miljoonaa, niin oli kyllä melkoisesti meidän oma kanava. Mä täällä... 3,6 miljoonaa, 12 000, 266. Sitä on muuten tullut ihan hurjaa määrää. Ja melkein 12 000 tilaajaa. Ja mä en tiedä, onko se iso vai pieni määrä sitten. Tämmöisen produktion. No sanotaanko näin, että kyllä se varmaan suomalaisille tämmöinen niin hölynpölytiimille niin on aika iso määrä. Kato 3,6 miljoonaa videota meillä. Niin, eli kaikki mitä Team Eminem, produktio Team Eminem on julkaissut, niin yhteensä niitä on katsottu 3,6 miljoonaa. Ja jos siitä nyt sitten niin kuin eritellään vielä nämä gymlogit ja podcastit, niin mä voisin sanoa, että 3,4 miljoonaa todennäköisesti on katsojan määrä. Uskalletaanko painaa tuota historitappää tuolta? Älä paina, kun mä meen. Eikö tää on niin jännä? Älä paina. Mä oon kattonut jotain ihme pornojuttuja. Eihän YouTubessa mitään pornoa voi olla. Ei, täällä on katsottu mun penkkiä. No kun minä katsoin sen, kun se oli jossain. Mä en muista, sitten mä katson nyt Hinkuyskästä Infamous, joka muuten... Hinkuyskä? Joo. Infamous Second Son. PlayStation 4 tulossa joskus helmikuussa. Ai jumaan kautta, se traileri on hieno. Tästä muuten itse asiassa aasinsiltana voisi melkein jo nyt tässä melkein jo voisi nyt kyllä melkein jo siirtyä. On eli pikkasen on hienon näköistä kamaa. Peli. Oi. Katsokaa ihmiset, miten Pleikka 4 jo pyörittelee graffaa. Ai että. Siis kattokaa nice. Tätä peliä. Nice. Voi morjens. Oh. Ja hei, tässä voidaan sanoa, että tämä nyt on vielä aika alkutekijössä, mitä tästä koneesta otetaan irti. Että tähän, tästähän tullaan ottamaan aika paljon irti. Jos nyt verrataan esimerkiksi Grand Theft Auto 5 tällä hetkellä, Pleikka 3, joka repii varmaan irti kaikki mahdollisetkin tehot, niin graffa ja koko juttu on niin aivan huikea. Niin toi on nyt niin kuin niitä ensimmäisiä pelejä, mitä Pleikka 4, nehän on niin vielä alkutekijössä olevia juttuja, että odotellaan jotain siistiä. Odotellaan jotain erittäin hienoa. Katsotaan, mitä pelejä. Siellä on muuten tulossa Destiny myös. Okei. Siis onko se joku seikka? Vähän Halo-tyylinen semmoinen. Mutta... niin joo, sä itse asiassa mainitsitkin mulle tuosta etukäteen. Eli se on vähän niin kuin Playgun vastine Microsoftin Halolle. Kyllä varmaan. On tullut Tomb Raideri. On tullut tykkäsitkö sä siitä aikaisemmista? En ole pitänyt hirveästi. Thief on kuulemma aika hyvä. Ja ensimmäisen kuaterilain täällä on tulossa, mutta milloin se on tulossa se? Lego the Hobbit. Destiny on tulossa sitten, niin kuin September vasta, se on niin kuin tosi tosi pitkä. Miksi ei täällä ole yhtään Infamousia? Hei, aika muista, kun mun mielestä tulee helmikuussa. Tuossa, Second Son, March. Oi että, maaliskuussa. Mä ostan maaliskuussa viimeistään tämän PlayStation 4, siirryn siihen. Ja jätän viimeisenkin Microsoft-laitteen mun taloudesta pois. Mä vihaan Microsoftia kaiken. Mutta jättää sinne silleen pölyyntymään? Kyllä me pölyyntymään, me palataan NHL ja vielä tämä viimeisen NHL läpi pakkisen porukan livessä. 2014. Onko se tullut jo? NHL 2014. Missähän toi?
No nyt sun jäi soimaan joululla. Mä voisin muuten kuvitella, kun noi podcastin kuuntelijat kokevat semmoista suuremmoista myötähäpeää, tiedätkö, kun ne kuulee, kun me ollaan. Tiedätkö, kun sä istut jossain junossa ja ajattelet, no mä kuuntelen tämän podcastin ja sitten tulee semmoisia väristyksiä. Ei saatana. Toivottavasti kukaan ei kuule. Laita hiljemmälle volyymiin. Mä en pääse nyt tästä mihinkään. Tää, pois sieltä. Mene pois. Mene pois. Noin. Oh Jesus. Joo, se tulee marraskuussa tulee. Eikö anteeksi, maaliskuussa. Mitä itse meinaatko hommata PlayStation 4? No kun sä just sanoit mulle, että se on enemmänkin pelikone kuin mediakeskus. Ja mun mielestä Pleikka 3 nimenomaan alun perin oli mediakeskuksena. Ei, siis onhan se sama juttu vielä, mutta siis Xbox One on enemmän. Siinä on 3 gigaa RAMista varattu 8 gigasta käyttäjärjestelmän pyörittämiseen. Mm. PlayStation on vähemmän. Eli PlayStation jää peleille enemmän potkua. Xbox Oneissa on kaiken näköistä saatana NFL-ää sumulla. Tukitko Pleikka 4 3D-ominaisuutta Blu-rayna? Ja veet inte? En mäkään. Mutta mehän voidaan katsoa se. Voidaanko me tsekata? PlayStation 4. Oh shit. Näin, se jatkuu vaan suoraan. Joo, joo, joo. Meillä vähän kämmätti. Ei se haittaa, jatkuu koko juttu ja joo, ollaan yhä eetterissä. Joo, on samat säädöt. Kyllä. Vain näppäintä. PlayStation 4. Joo, vieressä on Pax, on toi meni uneen. 3D. Elikkä Playstation. Ei siinä taida olla kyllä. Kyllä se, en mä tiedä. Oikein sanoo. PlayStation 4 doesn't support 3D Blu-rays. No, mutta eipä se toisaalta, sulla pitäisi olla sitten semmoinen telkkarikin, eikö niin? Kyllä joo, ne miitiät jotain lasit naavalla tai muuta tahansa, mutta kyllä se, kyllä mä hommaan silti. 3D vai? Ei, mutta on... Ne Pleikka, niin. On jo siis, jo pelkästään kun sinne tulee niin legendaarisia pelejä varmasti jotain hienoja. Mitä sen voisi nyt odottaa? Tulee joku hieno tämä Infamous ja sitten Destiny. Autopeli. Joo, kyllä varmaan toi Gran Turismo. Mä pelasin aikanaan, kun mulla oli Pleikka 2. Se oli hyvä. Joo. Gran Turismo hakattiin. Tuliko pikkasen hakattua sitä kakkosta varsinkin. Nykyään mä hommaan varmaan kaikki vitun ratit ja muut siihen. Ai hitto, se olisi hieno. Muistatko silloin, kun oltiin siellä Digi Expo-jutussa, missä sä ajelit semmoisella hassulla? Hei. Sehän oli oikein mainio. Onkohan se messut vielä Toys for Boys? Messut vielä olemassa. Toys for men. Toys for boys messut. Boys. Looking for the good time. Boys. En mä kuule tiedä, mutta se on, kato kun me listattiin nyt se meidän digiexpo. Niin. Olisi kiva mennä tuommoisen toisen messun. Joku tuommoinen, missä pääsisi niin hypistelee jotain uusia. Messukeskus, no niin. Se on ruotsiksi Mässäcentrum. Mässä. Onko? Mässäcentrum. Onko se niin? Se on Mässäcentrum. Mässut.fi. Tämä tunnus on varattu asiakkaille. Just. Tälleen kun sä etit nyt Mässäcentrumin juttuja, niin mä kuulin, että sä olit 6 kilon kinkun nostanut. 5.7. Tuleeko syötä? Meinaatko se on jääs. No se pitää sulattaa. Niin, mä ajattelin, jääs on tuossa siellä. Nyt jäät, se on tuolla autossa sulamassa, pistetään sulamaan. Huomenna laitetaan se uuniin. Mä ostin 3 isoa lanttulaatikkoa ja mieltä, rosollia ihan järkyttävän siis, onko se nyt ihan umpijäs vielä? Se on aivan umpijäs. Jos sä pidät se jäässä, säilyy toukokuulle asti. No niin varmaan. Mutta se kannattaisi nyt jo pikkuhiljaa laittaa sitten huoneen lämpöä sulamaan, niin... Ehtiiköhän se? Milloin, kuinka kauan se? Ette tehdä jouluksi sitä laittaa valmiiksi? No kyllä se kyllä jää sit sulaa pöydällä. Se on jollain liekin heittimellä. Tohotat blow sitä. Blowtorchilla tohotat sitä. Kosana. Syöt sitä mukaan, kun se kypsennät. Joo, raavisin pinnasta. Palanutta. Vähän juu kebabia tiedäksi. Kinkku on muuten aika hyvä. Kinkku, mitkä se ravintoarvot on? Kinkun ravintoarvot on sellaiset, että siinä kato, on... Kato, mitä tuossa niinku suoraan nää? Kato, ham. Kato. Mutta he antaa suoraan. Calories. Mikä tämä tämmöinen, kun haku antaa tähän autoon? Miksi tämä on joku, tämä on niin kysytty juttu, kato 29 grammaa proteiinia. 8 gemmiä rasvaa, ei paha. Ei paha. Ei se ole, mutta hetkinen, amount per
Siinä on 140 gramman kylläkin noin tiedot. No näköjään joo, eli se on vähemmän sitten. Tämä on taas niin, kuin niin typerä. Miksi no, ei niin. aina 100 gramman mukaan? Koska kuka nyt 140 gramman arvoa haluaa tietää? No, niin. Mä haluan tietää just 140 gramman kinkun arvot. Tossa. No niin, onko 100 gramman? No niin, nyt olikin vähän eri arvot. Joo. 18 grammaa proteiinia, rasvaa. Mitä vittua? 21 gemmiä rasvaa. Ei voi olla. Enemmän rasvaa kuin... Ei, niin, totta kai se, siis se rasva on se... Siinä pinnassa. Sulla syödä rasvaa. Siis se, niin, ei, niin joo, se joo, totta onpas. Ei, paljon siellä on nyt proteiinia, 18. Joo. Mutta kun se... No, mutta se rasva, rasva se, niin, se on putoo luu. Kyllä oikeasti. Se on luu. Niin, se on laskettu sen koko... Niin, eli se potkumäärä nousee. Se on se potkan. Porsalihan se on. Possua, se on. Possu on kyllä ihan hyvää. Possu siis possuhan on hirveän aliarvostettu on, ja liha. Joku, että... joku sanoo, missä pakko tässä vai missä, että meet ulkomaille Aasiaankin, niin... Jos pelkäät kaikennäköisiä paskatoita, niin possu on varma way to go. Niin, niin. Ettei, possu niin, sillä, se aina kypsinetään. Kypsäksi, sulla ei ole mitään pelkoa, että tota, siellä nyt välttämättä mitään pöpöjä tulee, koska sehän nyt aina paistetaan kuumassa ja pöpöt lähtee pois. Ja lanttulaatikko on muuten ihan hyvä arvo, tämä on myös hyvä hiilihydraatti ja hyvin möytyy. Lanttulaatikko on hyvin. Ja bataatti. Bataattilaatikko ei löytynyt yhtään sitten. Voi että mä tiedän, miksei sitä ollut. Olisi tehnyt itse bataattilaatikko. Imellyttänyt sitä sieltä monta. Imellytä sinä käteen. Imellytä itessä. Imellyttäminen. Sä etit sanaa imellyttäminen. Imellyttäminen. Joo, sieltä löytyy imellyttäminen. Kyllä sitä... On ruoan valmistustapa, jossa sopivassa lämpötilassa se seisottaminen saa entsyymit pilkkumaan tärkeästä maltoisiksi, jolloin ruoka maistuu makealta. Imellytys niin. on ollut ainoa tapa tehdä talvipuolella vuotta makeaa ruokaa ennen sokerin tuonnin yleistymistä. Siksi sitä käytetään vanhoissa juhlaruoissa. Mä en imellytty perulaatikkoa, se suuri tumma alut saavat makeutuksesta. Makeutensa imellyttämisestä. Kyllä. Imellytätkö sä ikinä riisikakkuja? En mä kyllä. En mä hirveästi kyllä imellytä. Mä annan sen kaupan tädi imellyttää ne mun laatikot. Ei tule kyllä imellytettyä perunalaatikkoa syötyä. Mut joo, mitäs muuta teillä on tota joulupöydässä kuin kinkkua? Rosollia. Onko rosollia? Tykkääksä rosollista? Rosollista. Etenkin sitä punaisesta. Ai siinä meillä menee jo makuasiat kyllä vähän ristiin. Mihin ne menee ristiin? No sillä lailla, että mä en tykkää. Sä tykkäät. Mutta, mites kala? Onko teillä kalaa? Ei pysty ottaa kalaa. Ei tämä ainakaan mitään niin sammenmätiä eikä mitään. Oi, meillä on sammenmätiä nyt varmaan hirveästi löydykkäämistä. Mutta siis ihan tuommoista niin kuin... Matelioita. Matelioita. Mä en pidä matelioista. Niin ei, se on, ei mäti ole mateliaa. On. Se on sitä... sitä ihteää, kun kala. Miten sä mieltä sä oot tuosta kelistä tuolla ulkona? Nyt, kun... No se on kyllä, mä kyllä itse asiassa, niin, niin kuin mä tuolla Villennyskin tänään mainitsin, että olisi sellainen pieni lumen pinta tuohon. Kajo, orastava lumi. Orastava semmoinen valko. Vitu räntää tulee semmoisia kämmeriä. Ota nyt pois tuo imellyttävä. Pitää siinä. Ja joo, kyllä se toisi vähän pientä valoa tuolla, tuommoinen pieni hanki, mutta en mä haluaisi mitään hirveitä pakkasia kyllä. Kyllä mä haluaisin, että kesä tulisi takaisin jo. No joo. Kuivaa, kyllä. Kuivempaa. Täfmäfää Helsinki. Kato nyt, hei, kato. Plussaa jumalata joulu. Taitaa mennä kuule ensi vuoden puolelle pitkälle. Kyllä, ensimmäistä on vielä vettä tulee. Mulla olisi kauhea toive, että koko talvi mentäisi plussa-aste. Näit sä sen, kun Egyptissä oli pyramidit lumessa? En näe. Onko kuva? Löytyykö? On, löytyy kuva. Nyt pistetään kyllä foorumia. Oikeasti, se, on niin kuin, se oli tuolla täällä itse asiassa. Ai, se on siellä. Yleinen keskustelu. Täällä on tämmöinen keskustelu sääste. Ah, no siis sehän nyt on se yleiskeskustelu. Aihe. Tossa. Tulin geologista. Siis kato, jo on niinku sekaisin niinku maapallon ilmasto. Siis tämähän taas kuvastaa sitä, että kohta tämä maailma tuhoutuu. Niin tuhoutuu, tulee kaiken näköistä tsiikaa. Hei niinku morjens. Morjens. Helsingin, niinku joku sanoi, napapiirillä on, tulee vettä ja päivän tasalla lunta. Ai saakeli. Tänne kun joku tekisi lumiukkeli, niin olisi rimmaako kyllä... hyvin toi... Torni tuolla tuossa. Ei oo kerran. Miksi se on? Two Towers. Mikä on? Onko se ihmisiä siellä? Tuolla pyörii, kato? Joo, näin. Mietin ne arabeja, no ihan jäässä. No ihan jäässä, ne flip-flopeilla kävelee. aamulla valmistautu taas tuonne jäähyn normaalipäivän 5-kohdasta lämmintä. Miinusta. Miinusta, joo. Se on varmaan yöllä kato satanutkin tuo. Sitten ne tietenkin
jos saa suhtautua lumeen, ne kuolee sinne kaiken näköisesti. Niin kato, kun ne, siis, me ei tajua, että hei, sulla on varpaat jäässä, niin, että ne on siniset. Siellä merikierän flip-flopeilla menee vaan siellä. Flip-flop. Ja sitten ne on ihan, tiedätkö, vuoleen illalla niitä varpaata irti, kun ne on kuoliossa. Tai pistää kamina ääreen, eikä tunne. Mutta ihan siis on, että just noin tuommoisissa... No, en nyt sanoisi välttämättä kehitysmaissa, mutta se vähän kolmannen valtakunnan maissa, niin siellähän just jos on lämmintä normaalisti ja siellä tulee pakkanen, niin kyllähän siellä puolet väestössä kuolee. Ja jenkit meneehän sekaisin, ne painaa silti kesärenkalaa. Niin, ne pyörii siellä ympyrällä, donitseja vetelee siellä autoilla. Kaikki on takavetoisia tietenkin jenkeillä. Mutta kyllä vähän luntavasti on, koska tuolla ei näe mitään. Tuo on ihan musta. Niin, ajattelin vielä, ne talot sortuu niiden lumien painosta ja muuta. Ajattelin, että siellä tehdään se, että talojen, varmaan se rakennustekniikkakin on varmaan ihan erilaista kuin täällä Suomessa. Täällä Suomessahan niin kuin, talot varmaan kestäisi kaikki maanjäristykset, vaikka meillä ei ole maanjäristyksiä täällä. Muuta kuin, eikö onhan meillä jotain maanjäristyksiä ollut? Missä? Jossain päin Suomeen. Joskus no ei, vähän, ei, on, var, ei, hyvin, ei varmaan raportoitu. Se on niin kuin ihan pieniä silleen. Että... No toki jos kerran, kun mä olin, niin tota, oli maanjäristys, ihmettä niin kuin vessapöntössä niin kuin lotisi. Sitten mä menin vessaan, meni vesi sellainen. Reuno on toisena sinne, niin... Se ei ollut mikään ominaisuus siinä pöntössä. Ei kuulu nääntä eikä mitään. No, eikö sieltä pöntössä tullut laulua ja virkeitä suihkuja peppureikää kohti? Talot on tota... Virkeitä suihkuja. Mutta se tota, siis eikö ne japanilaiset ole niin hassuja, ne tykkää sitä vessakulttuurista, että siellä pitää viettää aikaa. Se on outoa se. Kun sä istuit sinne paskalle, niin rupesiko siellä yhtäkkiä lentille semmosia... suihkutuksia, se on eri värisiä suihkuja. Sieltä saa valita se itse asiassa, kun se on semmoinen persesuihku. Persesuihku, se niin. Skannaa eka, kun se suuri. Siis on persereijä. Mitä siellä on kamera? Siellä joku vaan fäppää. Voi olla joo, tai joku tunnisti, mikä skannaa, missä on persereikä. Sitten tulee täysin kohdistus. Tuli se ihan suoraan, se osuu silmään suoraan. Joo, sen mä mietin pitkään, että mitä se tekee, mutta se skannaa siellä oikein antureilla. Ei jumalauta! Miten se on niin karvainen persi, että se reikä ei löydy? Sitten se hei. Miten se skanneri on se jonkin laaseri, ja sitten se tarpeeksi kauan on, niin se sun persereikä syttyy palaamaan. Mulla on täällä jossakin kuva. Se sammuttaa sen siellä suihkulla. Mulla on täällä... Ai sulla oli tää japaniketju. Kertomus joo, täällä oli kuvata tästäkin. Tää oli niin hyvä. Se oli puhelinvestassa, kun se on niin mukava se persisuihku. Että niin siis... Ja siellä on ihan valtavasti näitä juomia automaateissa. Mä menin varmaan niin satasia viikkoa. Hyviä varmasti. Onko tuo cappuccino? No se voi olla mitä tai vaan. Joku. Mikä tuo Fire on? Fire on tota hyvin, hyvin vahvaa kahvia. Okei. Okay. Välillä oli kylmää. Ihme. Sitten siellä oli tuollainen bodybuilding. Siellä sai jotain horkkaa ja muuta. No ei, mutta siinä on niinku podaus joku juoma. Siis tuo Japani on, niinku, se on niin... kiemurainen maailma kyllä, siis ne on kaikki ihan päin helvettiä siellä. Se on outo paikka. Mitä one cafe latte? Hotto? Hotto. Latte hotto. No just hyvä. Ja sitten se sanoo loppujen lopuksi hotto. Joo. Ei siinä auta muuta kuin se. Ne ei tiedä oikein, että kylmä vai kuuma kahvi, suomalaiselle kahvi on lämmintä. Niin, se kysyy hot. Niin, et hot, kuuma. Hot or cold. Hot or cold. Kyllä. Se on oikeasti aivan mahtava maa. On se. On se kyllä, on se kyllä semmoinen. Mahtava maa, Dekavita. Tuota vissiin kai seurattiin jonkin verran tätä sun Japanin visittiä, kun sä olet lähtenyt. Sä laitat aika ahkerasti sinne kuvia. Mikä toi? Onko toi joku vitamiini? C-vitskuu. Mä ajattelin, että tossa oli muuten tossa... Onkohan se toi ollut, kun tuossa Lost in Translationissa se Bill Murray oli siellä, se japanilaisessa siellä mainoksessa, se joi viskiä ja sitten se oli, että make it Suntory times. Niin. Oliko se toi Suntory? Mä en muuten muista. Se saattoi ollakin. Sä olit siinä kyseisessä hotellissa, missä se leffa oli kuvattu. Siellä oli Kokkosen ja Jutan kanssa oltiin. Onko toi nukke? Älyttömän tarkka vahanukke. Joo, mutta siis onko tämä joku sumopainija vai? Ei, kyllä se oli... Se on vaan tämmöinen siis tuhdimpi nainen. Pornoalueella tosiaan. Ai niin, kun japanilaiset tykkää tommosista, niin, saattaa tommosista niinku... Miettii vaan, että mitä tuolla oli sisällä, jos tämmöinen entry oli siihen, niin mitähän sillä mahtoi olla. Ja kyllä taas katon lisää näitä, mä menin... Siksi noin tisseillä olisi voinut varmaan murhata miehen. Tai lyödä tajuttomaksi. Veikkaa, että se on murhannutkin toi. Se on nainen, joo, se näyttikin vähän murhaajalta. Mikäs siinä? Tämä oli se maailman paras sushipaikka, mutta ai jaa, käviks se ei siellä? Ei löydetty kinsa-asemaa, ei niinku millään sitä.
Oli käyty katsomassa. Oli yksi semmoisessa ravintolassa, missä kokki teki ruokaa teidän niinku naama edessä. Paitsi noissa pyörivissä pöydissä. Ai niin, niin siellähän niitä oli jo, mä näin sen. Minkä takia toi? I don't always go to Japan. But when I do, I hang out with Godzilla. Olipa hyvä. Aivan laistava. Niin huono, että se oli niin hyvä. Niin. Mä löysin sieltä noita... proteiini, aminohappoja. Joo, mitä lihaa? Kuiva liha. Joo, kuiva liha ja sitten tää oli semmoista geeliä. Joo, outoa. Joo, ei varmaan kauhean hyvä. Ja luonnollisesti sähkötupakka siellä katsottiin kierroon. Niin katos, siis eikö siellä harrasteta tota? Ei, sitä pidetään nöösinä. Ja mä näin ennen länsimaalaisen, joka veteli Egolla siellä ihan Shinjuku-asemalla. Niin tota, ihmiset katsoi sitä vähän kieltä. Mä nostin ton taskusta, mutta se ei reagoinut mitenkään, mä näytin sille. Podipeukkua se käveli ohitte. Se oli sanonut, että hey, you're a tourist. I live here. Fuck you, leave me alone, fuck you, leave me alone. Se oli hyvä kuva se, missä Kokkonen istuu niiden kahden japskiherran välissä. Joo, Arilta. Löytyykö se tästä jostain? Siinähän se, siis Arilla on niin hyvä ilme. Ja näinhän on ihan kuin... Kato, iloinen keho. Mähän joka päivä istun tässä tämmöisen 185 senttiä, 130 kiloa kehorakentajan vieressä. Siinä mä pohkisin, että se musertuu sinne kohon. Aivan hyvä. Aivan. Olisi se hieno paikka, kun Team M tämä tekisi tota... Mutta siis jäpäläistä hän reagoi mihinkään. Vaikka sä alasti juoksisit siellä, niin kukaan ei sano mitään. Siis eikö se just se kulttuuri vähän semmoinen, että ne ei halua niinku millään tavalla reagoida. Eli et sä sitten niinku suoranaisesti niinku jotain... pysäytä ja rupee keskustelemaan. Mä menisin tuon julisteen tuolla sulle, mutta mä en... Mihin se jäi? Mä voitin se jossakin arvonnassa. Voitit arvonnassa? Voitit se jossain bingossa vai? Ei, kun mä menin kauppaan ja sitten jakoin se, että otin arpaa. Sain 4 arpaa ottaa, niin 3 voitti mulle. Eikä. Aika monen prosentti voittoa niissä. Herranjestas. Sain tuota juomat ja black. Tuota. One Piecein juliste, ja mä et mulle voinut tuo. I'm so... devastated. You are so unhappy. I was so unhappy. I am so unhappy. Siinä oli aika lesopaikka vetää se vapo. Odaipan saarella. Vaparin patsaan vieressä. Ja... Niin tämä näyttää siltä, että sä olisit oikeasti, että hetkinen, onko se nyt New Yorkissa vai Japanissa? Mutta se on niin aidon näköinen tuo pahtsas. Se on täysin replika. Ja täys replika. Sikäli hienoa, että mä pääsin kuvaamaan tuon replikan 85 lasilla niin läheltä, että se näyttää aika oudon näköinen, koska se näyttää, että mä olisin järkyttävällä putkella ottanut jenkissä. Joo. Eikö Pariisissakin ole muuten vapaana pitäisi? En mä tiedä, mutta Coca-Cola Store ainoa Tokiossa. Coca-Cola Store? Ainoa Tokiossa. Siis eikä muualla maailmassa ole? Ei, Tokiossa on ainoa. Siis että siellä ei ole tuon enempää? Ei, se on ainoa. Joo, ja mä menin jostain treenipyyhkeen ja teepainoja. Oh. Oven perään. Oh. Mä veikkaan, että Yhdysvalloissa on joka nurkalla tämmöinen Coca-Cola Store. Joo. Tai ainakin Nykissä tai jossain. Kyllä, siihen varmaan. Ja sitten taas näitä kahveja. Kyllä se, montakohan kahvia se tuli? Mä join aika monta telkkiin otan. Varmaan kaloreita. Vetikö mahan ei, vetän yhtään. Kauhean rippuja. Mä katsoin, kun niissä lateissa oli jonkun kaloreitakin. Oliko 40 kaloria per törkki. Niin, mutta voi kuvitella, että kuinka paljon lisäaineet noissa on. Että sitä, niin kuin ja siellä on hirveästi kaikkea härpäkkeitä puhelimia. Ei, kato mikä määrä näitä kuoria. Härpäkkeitä puhelimia. Herran jestas. Oi, Batman ja supermiestä. Kyllä se olisi hieno paikka kuulee. Mutta ajattelin Japanilla, se ei osaa arvostaa sitä, että siellä on noin paljon kaikkea härpäkkiä. Niin, tuossa oli se vessa, oli stoppia ja nextia ja puhelin. Ei. En tiedä miksi. No jos sulla tulee hätäkato, niin soitat siellä. Niin, tai se on niin mukavaa, että tulee oltua pidemmin. Niin, että onpa tässä, soitapa mummille niin, tässä samalla, kun istun kokoon. Anopille tässä, kun tulee paskalla. Joo. Onko se siellä se... Siellä on Starbucks ihan kivalla paikalla, terassat kattelin tuossa. Jaha. Ihan hirveet paskat kahvit muuten tuolla. Starbucks. Ihan hirveet. Ne ei ymmärrä kahvipaikkaa yhtään mitään. Mutta heillä luulisi, että Starbucksilla on hirveän tarkka standardi, niin kuin nyt Suomessakin nyt on vihdoinkin Helsinkiinkin tullut Starbucks. Niin. Onko se lentokentällä vai missä? Lentokentällä on 2. Okei. Okay. Ja ne on ollut jo pidemmän aikaa siellä, mutta ei tota... Mutta siellä on kyllä hyvä palvelu, mutta täällä taas, täällä Japanissa siis ei kuulemma ole vai? Ei, siis se kahvilaatu on hyvä. Kahvi on jenkkikahvi, eli laaja. Ja suomalaiset on maailman ennätys kansaa juomaan kahvia. Niin Suomessa on kovat standardit. Oli designin mäkkä, se oli hienon näköinen. Jestas, soikoo tota. Sitten tota värien määrää, se, niinku, se häikäisee vaan. Tottuuko siihen sinä sitten viikon aikana? Tottuuko se, että alkoiko siinä jossain vaiheessa loppuviikko olla? Ei, vaan se oli. Tää on tää nähty jo. Mennäänkö elokuviin? Niin. Kokonainen järkyttävä rakennus leffateatteri. Se on vähän isompi kuin tennispalatsi. No se on varmaan muutama katsomo siellä. Siellä voi, joo, no, mutta on se, eikö se nyt se toki on muutenkin aika ylikansoitettu? Onko se nyt 16 miljoonaa?
koko metropolialla on 35 miljoonaa. 35 miljoonaa. Nähdään, että Suomessa on 5,5 miljoonaa. Niin. Niin siis metropolialla on 35 miljoonaa. Sitten siellä on Isetanin tavaratalo alakerrassa, se on iso niin kuin Stockmannin herkuntapainen, semmoinen järkyttävän koko ajan ruokapaikka. Siis voi juman kautta. Siis mitä siellä ei ole? Ehkä enemmänkin voisi kysyä. Tuoretta ruokaa ihan törkeästi. Onko se joku tämmöinen lautanen, mikä oli valmiiksi tehty? Vai onko se, että siitä sai ottaa niin kuin, joo, kasata itselle? Kato noita. Onko nämä noita cupcakeseja? No en tiedä. Vai jotain ihmeellistä. Siinä on tota maksaa 30 euroa vähän vajaa tämmöinen kakku. Ja onko se, joo, se kurssi menee tolleen, että sä voit laskea. Mitäs noin on? Siis on sisällä kaikki lihoa. Siellä kyllä voi lihottaa itse, jos haluaa, niin aika helpostikin. Joo, mutta japanilaiset ei liho. Mutta mikä siinä on? Että onko se sitten, että ne ei sitten kuitenkaan syö? Ne annokset on pitun pieniä. Niin. Ja sitten niillä on varmaan kauhea kulutus siellä, kun ne juoksee menee. Ja harvahan no. asuu itse Tokiossa, eikö ne tule kauhean kaukaa töihin sinne esimerkiksi moni? Kyllä varmaan joo. Kato, Siperia. Opettaa. Siperia siinä. Onko oikeasti? Oh. Siperia. On se aika karun näköistä. No mietit, tonne joudut, niin ei paljon pelkoa niin, elävänä passia. Niin siis siellä on sellainen, jos ajatellaan, että tuolla olisi joku tämmöinen vankila, ja sanoit, että voit sä paita, jos sä haluat. Niin, ei täällä ole mitään aitoa. 4000 niin. kilometriä tohon niin, suuntaan, niin, pelkkää aavikkoa, 15 000 niin. kilometriä tohon suuntaan. Ja morjastelin karhuille mennessä. Tuossa oli Fujivuori. Oi. No se näkyy tuolla hämäränä tuolla taustalla. Joo, vähän harmitti. Voi ei. Mutta ei aina voi voittaa. Ei aina, ei voi voittaa kameran kanssa siellä, mutta eipä Fuji. Mutta sä hienosti kyllä kaikkien muuta matskua. Eipä paljon Fuji näkynyt, Fuji. Se täytyy olla kirkas päivä, että se näkyy. Fuji. Kuinka korkea se nyt olikaan? Se on aika korkea. 4000, ei sentään, 3000. On se aika korkea, kun se lumessa on. On se varmaan 4 tonnia. Nyt ei kyllä trivial pursuittia tiedä. Mutta meillähän on tässä meidän vakio. Eihän meillä nyt, miten, mistä me voitais se tietää? Fuji. Mistä me nyt voitais se tietää? Fuji! Et sä voi tietää sitä. Et sä voi tietää sitä. Mount Fuji! Et sä voi tietää sitä. Ja se oli taas tossa. Se oli jo tossa. Mä en ymmärrä miksi, että se minkä takia. 3700, minkä takia mä en katso suoraan. Mä sanoin 4 tonnia. Aika lähellä olin. Kyllä, oli kuule komea keli ollut, kun on kuvattu. On tossa kyllä. Ja missäs toi järvi tohon nyt on tullut? Siellähän se on. Se on se toisella puolella vuonna. Voi pirskatti vieke. Tonne kun sä pääsisit. Ja sitten syötäisiin kuulee jotain komea härkää. Taas mä rupean puhumaan sitä komea härästä. Eikö joku voisi, joku pakkislainen tai joku, niin lähettäisiin nyt Mikelle ja mulle komea härkää. Sponssaa meille komea härkää. Mennään syömään komea härkää jonnekin. Hei, koska mennään mistä muutenkin tämä Burger Kingiin? Mennään tekemään juttu sinne. Burger King. King. Burger Helsinki. King. Burger King Helsinki. The images. Haluatko sä images sieltä? Olisit laittanut images. Okei, laitan images. Images. Niin pääsitkö sä takaisin? Sä et pääse. En pääse. Siinä on images siellä. Kun tää jono nyt helpottaa. Mikä? Onko tossa se? Onko se ton näköinen? Eikö siellä ole kaksi tällä hetkellä? Tuossa on tuo kuuluisa kuva, missä... Joo. Ei, mä ajattelin, että on syömään. Mä Robert McDonaldsin. Mitä vittu se tekee Burger Kingissä? Mäkkäri. Voi nyt on kyllä naama näkkärillä. No joo, mitä? Ei, lopetti Suomessa kannattamatta. Se on ollut täällä jo. On ollut siis 80-luvulla. Ensimmäinen mäkki avattiin Tampereella, mutta tiesitkö? Ei voi. 1980. Miksi Tampereelle? En mä tiedä. Ja miksi Tampereella tehdään, niin, miksi Tampereella on parhaimmat burgerit ja parhaimmat lihan? Tampereella on American Dinerikin muuten. Niin. Miksi se on tullut tänne Helsinkiin? Se on muuten kumma. Se on kumma, koska eikö se ole ketju kuitenkin? Se on muuten oikeasti niin kuin hyvä. Classic American Diner. Oi. Tampereella kannattaa mennä syömään. Original tonne, Diner Burgers. Joo, siellä on Tommi Heinosen nimi on siellä seinällä. Hall of Famous, kun se söi tuonne Big Tower. Ja ne oli tarkkoja, siellä oli jäänyt se pieni suolakurkun pala siihen. Se lautanen ei ole tyhjä. Se naputellut sitä kurkkua, niin se on Tommi pistänyt senkin suuhun. No niin, nyt se on. Tässä näin. Big Tower. 1200 kiloa, 4x250. Eikä. Ja muuten katsopa hintaa. Ei ole loppupeleissä paljon. Siinähän söisi jo niin kuin Näillä on hyvä se ham and cheese. Ham and cheese, semmoisia niin kuin Angus. Anusburgerissa. Anusburger. Ne on muuten hyvä se Angus, anushärän pihvi. Tuossa ham and cheese, 340. Uuja. Mikä hämmäs ham and cheese? Se on semmoisia kolmioleipiä, toasteja. Ah, sä tykkäät toasteja. Sellaisista. No, se, eikö ne ole vähän geijoa? Eikö ne ole vähän 80s?
Ei, siis joo, Angus. So 80s. Oh, it's so 80s. Mm. Mm. Bad Damon. Mitä tämä, mistä toi? Hei, ootko vieläkään nyt nähnyt tätä? Sä kävit katsoa se Elysiumin, eikö niin? Ja sen leffoihin palataan hetkellä sitten. Elysium, Matt Damon. Kävin tykkäsit, mutta et tykännyt siitä. En tykännyt. Montako pistettä annoit? Antaisin ehkä se 2,5. 2,5 viidestä. Kyllä. Eli se on siinä harmaalla keskialueella. Mm. Mutta, oletko nähnyt District 9-elokuvan? Se oli hyvä. Koska se on sama tekijän ja samoja näyttelijöitäkin siinä mukaan. Se oli kyllä hyvä elokuva. Montako pistettä sille? Hän on silleen 3,5. Viidestä. Ja se on vähän ylempänä kuin harmaalla keskialueella. Joo, ehdottomasti joo. Ja Hobbitti, kakkososa Hobbitti, neljä ja puoli annetaan ykkösenä. Ja kakkosta on ylempänässä. Koska mennään katsoa? Koska no mennään itse asiassa me ollaan jo varattu. Koska mennään katsoa? No ei olla. Sitten. Voisi katsoa yksi joku päivässä. Mutta voitko tulla keskiviikkona? 2020 eturivi. Mä en katsoa se yksin, koska mun rakas tyttöystäväni ei tykkää katsoa tämmöisiä elokuvia. No pakotat sen. No ei, minä voi pakottaa 2,5 tunnin leffaa katsoa. Niin, ja kun se ei ole sitä ykköstäkään nähnyt. Äkkiä katsotte sen ykkösen tuossa jouluaattona, ja sitten joulupäivänä mennään katsoa. Jottakaa keskeltä sieltä, me ollaan siellä keskellä. Kolmos sali. Ihan täynnä. Kolmos sali. Ihan täynnä. Keskellä. Mitä? Tää kukaan siellä. No niin. Mitä? Mitä? No niin, sitten. Ai, ai, ai. Oi, ai, ai, ai. Mikä passwordia? Kyllä. Finkinon, niin sä menet Finkinon sivuille. Siellähän muuten on myös, jos ohjelmistoa katsotaan, niin mua kiinnostaisi se Ender's Game. Joo. Se voitais itse asiassa siinä käydä. Siinä on Harrison Ford. Ja Gravity oli ollut loistava. Oli kyllä. Montako pistettä Gravitylle? Mikä näytös? Se oli se 2020. Sähän meidät ottaa jo lipot. No mä katon paljon sen tilaa. Vähän se täysin tyhjä. Se on ihan tyhjä se oli. Niin on. Sieltä vaan. Haluatko sitten katsoa Hobbitin keskiviikkona? Hobbiti. Kyllä se kannattaa lähteä katsomaan. Mistä sä otit sen paikan sieltä? Eturivistä tietenkin. Otitko? Ota sinäkin. Otitko eturivistä keskellä? Ota eturivistä, joo. Sökkö täällä. Sä vaan heräilet siinä. 2041. Sä heräät 20.00, käyt suihkussa. Kato siinä. Kato siitä vierestä. Siellä se. Vielä se pikanyyppelä. Näin. Hajunako. Ei, mutta sitten joku idiootti ottaa siihen väliin. Miten jos mä menen mahdollisimman kauan sen? Huudellaan koko ajan, että oli muuten hyvä kohta! Ja sitten nämä pieni ryhmä tuossa keskellä. Vittu, häiriköitä. Tästä NG ihan tuohon niin kylkeen. Ärsyttävästi. Niin. No niinhän ne on aika kängennytkin tuohon. Niin on. No niin, toi on mukaan paras paikka. Ota siitä nyt vaan. Varaa ja vahvista. Sinne lähti. Lähtikö? En mä voi maksaa, kun mulla ei ole pankkitunnuksia mukana. Voit. En. Jos mulla on parit liput ja otat siitä koodia. Onko sulla niitä koodeja? Anna tänne. Minä annan. Mieti hetki. Niin mä sit heitän sulle hillot siitä. Onko sä töissä? Hei. Keskiviikko. Niin. Tää näkyy teidän liput. Onko siellä muita paikkoja? No ei. Okay. Tyhjä. Tässä. Se on se loivunut. Hyvät podcastiläiset, me siis tehtiin tässä nyt niin kuin online kaupat, eli varataan tässä reppua välittävästi teidän kuuntelijoiden riesaksi, sanoisinko näin.
aika metkaa, kun tästä näkee vielä nuo numerotkin. Mutta tämä koodi ei toimi. Tämä koodi ei enää toimi sitten siinä vaiheessa. Sinne meni. Kato, yliviivattiin. Sammutin, että Finkin on hyvä mainosto. Niin saa, ja tämä on loistava systeemi, mitä toimii tällä. Tämä on muuten aivan loistava. Jos ei kaikki edes tiennyt tätä, niin todellakin ostat Finkin on sarjalippuja. Niitähän myydään siis hyvään alennushintaan. Hei, otinko mä sen nyt sit sun vierestä? Otit. Onko se varma? Olen. Lukeeksi? Kyllä. Rivi ykkönen, joo, paikka. Kyllä. Joo. Nyt vahvisti ja sinne meni. Maksettavaa 0 euroa. Ne löytyy sitten sieltä sun kännykästä. Kiitos. Hyvät ystävät, näitte juuri, miten Finkin on leffaliput varataan. Nekin uusavuttavat, jotka eivät koskaan sitä tehneet ennen. Kyllä. Tätsä siellä. Nyt joku ottaa tästä kuopioon. Oi, mä näytän sitä. Ai niin joo. Niin. Blurraas. Toi pitää blurrata, koska tosta pystyy kopioimaan. Niin, sit siellä. No mut hei, mitäs käy sille, joka istuu siinä vittu? No. Sen kun kopioit, vittu, niskaversio on tällä pihalle. Sitten tulee siihen viereen. Niin, tulee. Joo. Ei kun Mike mynää mulle. Yksi seisoo siellä toisella puolella, ulkopuolella huutaa, hei, you there. No ja se kun kopioi sen, jolloin pokkaa. Ai että, Hobbitti, katso kolme. Oi, Hobbitti. Oi, Hobbit. Oi, Hobbitti. Oi, nyt on jännä. 2020, hyvä aika. Se on hyvä. 10:11. Oho. No, mitäs muuten siellä menee? Milloin se Ender's Game? Ender's Gamehan on pyörinyt siellä jonkin aikaa. Se voi olla, että se mikä varmaan putoilee. Mainos. Se varmaan putoilee kohta. Miten? Onko siellä joku tarjous? Mainos. Se varmaan kohta. Mainos. Putoilee. Mainos. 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 Okei. Okay. Sä pompittiin hirveän lauheella, kun sä oot tämmösen netin suurkuluttaja. Mitä the world's end? Ender's Game. Kyllä, ei kun tää oli se juttu, tässä oli kakaroita. Ja joo, mut ei se välttämättä. Niin, no. Tää oli siis tulee tässä nyt joku Narnia mieleen tästä. Niin. No en tiiä. Tai toi Harry Potter. Kato nyt. Ei älä, voi mennä katsomaan lapsi tähän. Sama kuin oli se Will Smithin toi After Earth, se on ihan oli hyvä. Vittu mitä kuraa. Sä koko aika nauroit sen, kun leffa ajan. Harrison Ford on varmaan 3 minuuttia se elokuvassa. Niin. Tai äänenä. Mitä muuta sieltä tulee? No nyt sä niinku tyrmäsit sen kauheasti. Miksi sä menit pois siitä? No kun tää ohjelmisto. Se meni vaan tuolla. Äläkä katso sitä keskiviikkoa, siellä on tosi huonot näytännöt. No perjantaina on varmaan mahtavat näytökset. Mahtavat. Okei, mitä siellä menee? Walking the Dinosaurs 3D, onko tämä niinku... Se on varmaan joku tommonen aika efekti hässäkkä härpäkkä. Turpa. Huurten seikkailu. Ella ja kaverit 2. Ai vitsi, mä haluan nähdä se. Jouta vahtona, mä en mene. Mä menen katsomaan alle ja puhuin elokuvan. Dupattu vielä. Oh, no ehdottomasti. Santeri Kinnunen siellä. Se on muuten aina kaikissa äänenä. Gravity. Oh. Että se oli hieno. Se kyllä veti hyvän roolisuorituksen. The World's End on ihan hyvä idea. Ne menee sinne, joku tyypit tapaa monen vuoden jälkeen. Vähän niin kuin Hangover tyyppisesti. Ja ne menee sinne yhteen baariin, mutta kaikki on zombieet sun muuta. Se on kreikeä. Vittu. Ja siinä on toi hyvä brittinäyttelijä tää. Escape Plan pitää varmaan katsoa. Ei leffateatterissa sentään, mutta... Leffateatterin pitää katsoa kaikki visuaaliset. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti sellaiset niin kuin kokemuksen arvoiset elokuvat. En mä välttämättä mitään semmoista niin kuin draamaa tai jackassia tai jotain sellaista niin kuin komediaa. Mä en välttämättä, että komediaa menisi katsomaan. Ei täällä kyllä. Animaatiot, efektielokuvat ja semmoiset niin kuin megaluokan. Kiitos ostostasi. Tuli sähköposti, että olit ostanut. Kiitos. Ai, siis oi että. Joo, kyllä, kyllä. Se kyllä. Oli niin mahtava. Pitäisikö teidän nyt kuitenkin tsekata se ykkönen uudestaan. Mä oon kattonut niin, sen jo. Mut tuo sun parempi puoliskus. Se on pakko katsoa. Sun pitää katsoa Hobbitti ykkönen nyt sitten. No voin antaa katsoa lainaksi tuon meikäläisen. Häh? Mä pakko tsiikaa sen. Muuten sä, niin pystytkö sä katsoa se kokonaan? Kyllä se pystyy. Hyvä. Niin. Mä en voi katsoa, mä just katsoin sen. Sun pitää... Sähän voit sen katsoa vaikka kunnonta kertaa. Niin katsot sen. Ja nälkäpeli vihan liekki. No ei varmaan mitä? Katsota. Se ei, oli hyvä katnis. Ei. Niin sä laittaisit ruokaa tolle. Niin. Pääosa laittelin. Onhan se nyt oikein viehättävä tyttö siinä.
Oi, ja kauas me ollaan tässä. Tullut 49 minuuttia. No niin. Olisiko tämä nyt semmoinen joulun toivotus. Mitähän me nyt on? Me puhuttiin niin paljon paskaa, että ei mitään asiaa. Ei me puhuttu yhtään mitään asiaa. Mistä asiasta? Ei mitään. Ei me pitää mitään pelipodcastia, ettei yhtään mitään. No kyllä sä kävit muutaman pelin läpi, mutta se oli niin nopea. No, se oli jo vähän, eikä tässä muutenkaan, mutta mitä sä pelejä sä oot pelannut itse? No GTA Vitosta. Mä en tykkää yhtään sitä. Mä oon tullannut autoja, kromannut niitä. Kävit sä pölliin jo sanotaan sen Bugatti Veyronin sieltä? No en mä oo löytänyt sitä mistään. Se on siellä yhdessä kadulla vähän niin parempi alue. Mä kävin pölliin yhdessä sieltä. Bugattiin? Joo, mä pölliin sen ja kävin tuunaan sitä vähän. Se kulki varmaan ihan hirveän kovaa. Sitten mä menin tonne Venice Beachille hakkaan podareita. Ne kaikki kuoli varmaan. Joo. Sitten poliisi tuli ja ampui. Ryöstin. No poliisit on kauhean herkkiä ampumaan. Mä vähän siellä rämmäsin autoja ja ihmisten yli ajoin ja sitten poliisi tuli siihen, mä nousin autosta ja heti ampui mut. Mä menin taas kerran, mä näin kytät, jotenkin ne oli varmaan tutkaamassa siellä yhden huoltiksen pihassa siellä vuorilla. Joo. Mä ajoin pikapin siihen viereen, vetäsin haulikolla kytät siihen kuoliaksi, sielläkin oli helikopterit kaikki perässä. Mä mietin, että miten ne voi tulla perään, kun mä tapoin ne kytät. No joku soitti, kato, joku sivullinen. No, joo, just. Niin se, että hei, täällä on tämmönen hullu Maikki, joka ampuu haulikolla. Mies, mitä se niinku tapoit viimeisen todistajan, ei pitäisi olla mitään niin kuin Skyrimissä. Niin, no joo, mäkin jossain menin jonnekin hemmetin kuuseen ajelle ja siellä ketään muuta kuin joku yksi satunnainen ihminen, losautat sen jollain äänenvaimentimella. Saman tien poliisit tulee siellä pyörä. Vähän on epäloogista. Niin, mutta ehkä ne on vaan kato niin tarkkoja ne kytät siellä. Ei se mitään, siis, joo, mutta kyllä mä silti tykkään sitä. Mä oon niin koukussa. Onko se koukussa? Oon, mä oon pelannut Mass Effect 3 sitten alusta asti. Teepä silleen, että otat punkkupulloa ja juot sen siinä pelatessa. Mä juon punkkua. No pakota itse siihen. Pakota itse juomaan punkkua. Se on niin hyvä ei, se peli. Punaviinissa, kun pienessä punaviinipieruissa. Kauhea kyrpä otta, se joutuu juomaan. Punaviinipieruissa, kun vetelet siellä autolla. Kävikö sulle semmoinen, ajelin siellä jollain sivukadulla siellä ja semmoinen nainen huutaa, help, they're killing him, tällaista, ja sitten mä hyppään autosta tulossa, ja sitten seuraan sitä muijaa, niin sitten sieltä tulee 3-4 jätkää, rupeaa ampumaan siellä, saakeli, se on semmoinen räjytys. Siellä kun kohta on semmoinen, että meet jokin vuorille, niin sieltä kaksi tyyppiä homoilee siellä. Ei. Joo. Niin, mitä? Jos olet gay-hater, sä voit ampua ne sinne. En mä tänne sitten, ja sitten ne jokkut hautaa ruumista. Se on sikäli veikä, että löytyy pikku. Mukavassa kaupunki elää, siellä tapahtuu jotenkin hämärää. Joo, siis se on aivan loistava. Mä näin yhden semmoisen tiukan pidätyksen vielä siellä. Poliisi pysäytti autoa ja hirveä huuto ja käskytys. Ja sitten se pisti se jätkää poliisiautoa ja lähti vetää siitä. Sitten on pientä siistiä tapahtuu siellä. Siihen... Ei mä mennyt sinne riehumaan sen väliin, mutta mä kattelin. Täydennys poliisina tiedätkö mikä on täydennyspoliisi? No mikä? Se on semmoinen, joka saa hetkeksi niin kuin, luvat. Joo, niin meillä on tätä Tampereella asuin, niin meillä on joku ullakkopalo. Okei, niin sitten tulee palomiehet kaikki ulos. Me mentiin kaikki sen pihalle ja siellä sitten oltiin. Niin sitten yksi tuli meidän taloyhtiöstä, niin se kävi hakemaan liivit. Ja siellä niin. Oli se nyt poliisin liivi. Ei. Se oli täydennyspoliisi. Se oli niin kauan päti siellä. No niin. Ollaanpa tietoisella puolella. Joo, pysy siellä 5 metrin päässä. Tosi tärkeänä. Eikä niillä poliisivaltuuksia, että voi toimia avustajana vaan. Niin siis samat valtuudet kuin normaali kansalaiselle. Esimerkiksi sä voit tehdä niin kuin kansalaispidätyksen. Poliisi voi niin kuin vähän niin kuin aikanaan ristittiin serifiksi. Joo, niin ehkä silloin 1800-luvulla Yhdysvalloissa heitti se ting. Hei, onko se mitään TV-sarjaa seurannut vähän aikaa? No, nyt mä odotan, siis mä kiinnostaisin kauheasti se Under the Dome. Mäkin haluaisin sen, muista katsoa tää. Joo, tästähän puhuin, että Almost Human. Mutta kerro se kupujuttu, mä haluan katsoa. No siitähän tuo telkkarit on pyörinyt koko ajan mainosti, tammikuun ensimmäinen päivä alkaa se Under the Dome. Dome? Joo, niin se uutuusdraama. Onko se draama? No, on se vähän science fictionia vissiin. Oi, kyllä, science fiction mystery. Mysteri, koska tämä on varmaan just semmoinen, että tämä pääjuoni etenee koko ajan siinä. Mitä siellä on? Vogelin Mike. Mike ainakin siellä. Miksi se on Dale Barbie Barbara? Barbie Barbara. Mä tuntematonta porukkaa näissä. Eikä tämä ei kiinnitetty mitään. Katsopa juoni. Sarja sijoittuu pikkukaupunki Chester's Mill. Jonka asukkaat huomaavat olevansa eristettynä kaikesta muusta kuin kun suuri näkymätön kupu ilmestyy paikkakunnan ympäri. Miksi se ilmestyy? Niin, se varmaan paljastuu sitten. Kyllähän asukkaat yrittävät päätellä, mikä kupu on. Miksi sä pätit sen pois? Under the Dome. Under the Dome.
Traila. Se on varmaan missähän vaiheessa Jenkkilässä tuo pyörii. Kun ostat nyt Rajalasta, saat hinta. Siirry. Skip the ad. Toi on ainakin hyvä näyttää tuo. Okei. Okay. Joo, siinä kun taas seurataan useita eri perhejuttuja. Sitten yhtäkkiä vaan kuulee. Tossako se on? Siis joku ei kuulu kato mitään, ääni eristetty. Sitten se on niin, siinä on semmoinen energia just, että se autotkin hei, vaan rajaa. Hei, mä haluan tätä. Joo. Koska tämä alkaa? Tammikuun ensimmäinen päivä. Oh yeah. Ja toinen päivä. Ai että torrent, torrent, Foxilta, torrent, vai mistä torrentit, torrentit laulaa. No torrentit laulaa. Eds TV. Älä nyt. TV laulaa. Katsopa, onko siellä jo Under the Dome? Tää on kyllä itselleen, saisi tehdä kyllä, mutta ei tälle. Under. Under the Dome. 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 Katsos, mitä? Siis on ykkönen episode 13. No niin, se on pikkasen edessä jenkiä. No ei hirveästi, 13 viikkoa. Arvaa, kuka katsoo tän ekan kauden. Niin se voi olla, että se on lainattu. Hilipati hippaan hellalla. Meksikoserkulla käydään kylässä vähän hakemassa DVD-boksia. Los Torrentes. Los Torrentes. Hola, señorita. Oliko täällä se on tätä Dome? Pablo Juan Antonio. Nyt. Ei tietenkään, tätähän me emme ikinä. Ei tuota, ei todellakaan tuota niin me, millään tapaa. Me ollaan ostettu kaikki jaksot. Tämä on kyllä niin kuin hyvä saitti tämä. Joo, siis onhan siellä vanhoja sarjoja, mitkä todennäköisesti ei on ole jo, on jo laillisia. Ne on jo laillisia. Joo. Mutta hei, tämä oli aivan loistava. Tässä lopussa oli vähän asiaa. Lätistääkö 4 minuuttia vielä? Vajaa. Meinaako? Tunti. Minusta on tunti on sellainen, että meidän on pakko niin höpistä tunti. Mitäs me voitaisiin tehdä kuitenkin podcasti tuosta Hobbitista sitten, kun ollaan nähty sen? Niin tehdäänkö video ennen jälkeen? Taas. Joo, voidaan. Tehdään sekin. Tehdään. Tehdään, mutta ei tietenkään taas paljasteta mitään, koska... Ei, spoiler alert. Spoiler alert, jos tulee jotain paljastuksia. Spoiler alert. Spoiler alert. Sähän voisi olla Ylen ääniefekti. Ajattelin, miten ne säästäisi. Muistatko sillä aikana, kun ne teki vanhoja radio-ohjelmia? No olisi niillä ihan ihmistä. Käytiinkö niitä ihmissoittimia siellä? Ja sitten aikana, mä kuulin Virtamajouni sanoa aikana, että kun muistatko se näytteli joskus silloin, joskus 50-luvulla se Yli näytteli. Joo. Elikkä poikani. Joo. Niin, miksi voit olla vietävä ryökäle? Joo. Sinä voi katsoa siskoasi näin. Se on ylinäyttelyä. Ja sitten kun ne muutti sen näyttelyn normaaliksi, se oli kauhean shokki. Joo, ja sen jälkeen se ei enää ollut kauhean luonnollista. En tiedä, onko se niin luonnollista nytkään, kun ne nähtelee. Ei, mutta se oli niin hölmöä silloin. Mutta se oli jotenkin... Teatraalista. Mutta tosiaan se just ne mustavalko suomileffat, niin jotenkin se, kun ne puhuu semmoista tosi kirjakieltä, just niin kuin tämmöistä Sängin lurjus. Niin, vietävä. Tosi vietävä. Niin se jotenkin se... Ryökäle. Kuinka saatoit tehdäkään tämän? Ajattele sitä häpeää, mitä sukusi nyt joutuu kokemaan. Mä katson aamulla, kun Ylellä pääsee katsomaan suoraan. Nyt kun maksetaan yleisradion veroa. Totta kai kaikki, me maksetaan. Niin. Me maksan 143 euroa ensi vuodesta yleisradion veroa. Kyllä, niin minäkin maksan. Oli tuo veroilla, tuossa tuli lapu. Se on silleen, että 143 euroa. Tosi kiva. Okay. Sulla ei se telkkari ihmassa. Ne ei olekaan. Mutta mä sitten katson ihan tahallaan, mä jätän pyörimään tahallaan ylempää. Joo, oikein kuormitetaan sitä saintiin siellä. Joo. Vähän niin kuin buffettiin. Mutta oli niin kuin siinä mielessä niin kuin hauska katsoa näitä vanhoja suomileffoja, missä tosin se kirjakieli nyt oli kauhean pistävää ja korostettua, mutta olisi jotenkin ne muistanut parempia melkein leffat kuin tämän päivän suomileffat. Ehkä se oli vaan se, että se mustavalkoisuus ja se aikakausi varmaan niin kuin tuntuu, se on niin vieraantunut nykypäivästä, että se tuntuu niin kuin ulkolaiselta elokuvalta. Mutta tiedätkö mikä on hienoja vanhat? Old cigarette commercial. Nämä on aivan siis... Nämä on kyllä huikeet. Nämä on koomisia. Joo. Vintage Lucky Strike. Se on parantava vaikutus tällä. Ei se ole, missä se tohtorit vetää niitä. Joo, sieltä olethan sinäkin koulutettu. Tossa. Siis joku aika härski ollut aikanaan.
Lääkäri. Kaffi? Haluatko kahvia? Otatko herreäkin? Tohtori. No totta kai. That's right. Oh. Totta kai. Ei juman kautta. Tens of thousands of doctors. Ne oli aika veikeitä. Joo, kyllä se tupakalla oli niin terveyttä lisääviä vaikutuksia, kuten oli Coca-Colallakin varmaan silloin 50-luvulla. On se ollut siihen aikaan erilaista tuo. On voitu mainostaa. Suomessakin mainostettiin kuule viinaa ja tupakkaa. Joo, ja aikana oli sellainen mainos, kun vanha mä näin, että joku on ottanut johonkin jonnekin nettisatille kuvan. Autokorjaamo mainosti jotenkin, että autojen vahaukset, pesut, bla bla bla, joo, korjaukset, kommunistit, älköt vaivautuko. Hyvä. Kuka niistä tykkäisi? Ja sitten ne vanhat sanoi lakupekkamainokset, kun meekerin pusot sun muut. Joo, joo. Oi, luo, joo, ja kauheat terehuulet. Kikkaran pääsöinen, tiedätkö se? Se oli, joo, se oli kyllä metkaa. Ja niinhän ne on vaan poistunut. Nyt on nykyään Brunbergin suukko ja onkohan siellä laku kato nyt, no, tätä niin, on moneen makuun. Siellä on moneen joo. Oikeesti, että on... Onko tuo lakritsi, nyt tietääköhän kukaan, joku tietää, laittaa pakikselle, että onko tänä päivänä, myydäänkö lakritsia, niin onko se tuo logo siinä? Ei se voi olla siinä. Ei se nyt voi olla nykyaikana, tämä on siis niin rasistinen kuin olla voi. Kato nyt, herran jumala, on siis niinku törehuulinen, maksullinen neekerinainen. No, niin onko se nainen? No on se kuin se on korviksi. Onhan se kuin korviksi tai punaista. Kato nyt, miten siis niinku... Ottaako se... Niin justi. Siemenen suuntaan. Neljän muotoista slattia siinä. Siemenen. Ota niin, kyllä niin, sulta. Liitulakupekka. Hei, nyt tämä meni taas niin alatyylliseksi. Tämä on niin, joo, miten me onnistuu aina? En mä tiedä. Pelastakaa lakupekka. Niin, kun jotkut oli, kyllähän ne... Niin. No joo. Olisi niin kuin hieno logo tuommoinen osa. On se semmoinen karikatyyrinen. Niin, toi nyt on niin karikatyyrinen, että joku tehnyt... Onko joku tehnyt joku? Mikä matu? Mikä voisi tehdä noin kiinakarikki? Hei joo, tästäkin nyt voisi joku kiinalainen varmaan sitten loukkaa. No ei voi, kun ne ei ole vähemmistö. No miten niin vähemmistö? Miljardi kiinalaiset, no niin, mutta Suomessahan ne on vähemmistö. No joo, ja voisi tietenkin olla semmoinen. No sen kanssa tehdään. Ja onhan Afrikassakin nyt aika paljon, eihän nyt varmaan vähemmistöä sielläkään ole. Ohan noita. Katoppa, kun on tunti täynnä. No niin, ja nyt on tunti täynnä. Kuule, hyvät ystävät, hyvät joulua, ystävät, hyvää joulua. Hyvää podcasteilyä. Toivottavasti oli täällä mielenkiintoinen podcasti, laulut alkuun ja kaikkea. Kyllä, kyllä, kyllä tämä kannatti kuunnella, vaikka tämä ihan täyttä paskaa olikin. Milloin me oltaisiin tehty mitään asianpitosta? Ei ikinä. Niin. Mutta sehän tähän... Hauskuus piileekin tässä, että kuka tässä tämä niin, asiapitoisuus haluaa. Tämä on se suola. Mitään et ikinä tiedä, mitä tapahtuu. Niin, paskapuhe on puheohjelman suola. Niin, ja se paska haisikin vielä tuossa yhdessä välissä. Mutta ei, sitä siis, itteensä. Sitä itteensä, että hyvät joulut, jaetaan hyvät uudet taas vuodet. Uusia ajatuksia sitten seuraavalla podcastilla, ja Gymlogia tietysti odotellessa, sekin on tulossa. Hei, nyt tuli hyvä idea seuraavaan podcastiin. Noniin. Käydään läpi vuosi 2013. No hei, siinähän on hyvä. Siin on siinähän hyvä. Hyvä. Kyllä. Kyllä. Lukemissa, luke paljon, mitä tapahtuu. Kyllä. 2013 vuoden paras kirja, paras peli, paras albumi. Just, joo, käydään kyllä läpi, etsitään netistä kaikki mahdollista, mitä tapahtui. Kyllä, 2013. Paras koirarotu. Ketä kuoli, ketä syntyi. Joo, joo. Mm. Mitä tiede saavutti. Kyllä, kyllä, kyllä. Kaikki nämä, me tehdään tästä mieletön niin alustus tähän, opiskellaan hirveästi ja sitten me tehdään sellainen älyttömän informatiivinen jakso, että annetaan pisteitä. Ja lopetetaan näihin tunnelmiin. Ja näihin koska, kuviin. Koska tällä koneella editoidaan helmikuusta lähtien Gymlogit ja valokuvat. Oi, oi, oi. Mac fucking pro, Mac täysillä fucking spekseillä. No niin, siinä on kyllä hyvät vakkaat, kyllä. Ton näköinen se on sitten sisältä. Kyllä. Että aika semmoista futuristista kuvaa. Mahta, aivan loistavaa, aivan loistavaa. Kyllä kelpaisi. Kyllä nyt kelpaa kuulee odotella. Että ja oliko se silleen niin, että mikähän uutena vuotena palkinnoksi antoi jollekin pakkislaiselle tällaisena?
kilpailu. Ei se ollutkaan. Ei se ollutkaan pakkis. Ei kyllä sellaista ollut vaan. Unified thermal core. Unified. Eli se joo se lämpö eristys. Oi, siis tää on niinku siis tää on siis tää kihelmä kyllä mullakin välilihassa ja joo mullakin on kauhean paska hätä kihelmän tien päällä. Mut hei, nyt näihin kuviin hajuihin ja tunnelmiin päätämme podcasti. Palataan ja ensi vuonna odottaako sitä? Ei. En mä tiedä. Bye bye. Part ykkönen. Kyllä se nauhoittaa, jos tuo lukee. Hei hei. Kiitos, näkemiin.